Ja se on morjesta. 2-1 tilanteesta jatketaan. Yritetään kukistaa peri ilman, että ei päästetä liikaa sitä, että kyllä nyt niskan päällä. Pitäisi olla kyllä 3-0 tämä tilanne, että kyllä on ihan omaa huolimattomuutta tällä hetkellä toi homma. IK on hyvän näköinen linja sinne ruskean ja keltaisen taakse. Nyt tulee paha. Tästä täytyy rankasta. Tästä täytyy todellakin rankasta. Tuli aivan liian kova osuma. Ja sen seurauksena me päästään nyt suoraan siitä sitten jatkamaan. Ja pinkki keskelle. Ja jatketaan edelleen pinkkiä keskelle. He's looking for the pot into the right middle. Mä nyt toivoin, että toi pinkin alla olisi tonne. Samaan keskipussiin auki, mutta se ei itse asiassa taida olla. Ehkä mä pelaan ton sinisellä. Ai ai ai, toi ei ollut hyvä. Ei toden totta ollut hyvä. Tricky shot here. Sininen menee ihan just ja just. He's not finished in a great position, that's for sure. Ja tää menee tänne piiloon. 20. Oho. Jälleen kerran oli. Oli se sarja siinä sitten. Jaa. Ei, mä en osunut mihinkään. Ei vitsit, mikä lyönti. That's a foul. He'll be disappointed with that. Foul and a miss. Joe Perry, 4-1. 7. Aivan 8. Älytöntä huolimattomuutta. Jälleen kerran. 14. Mitäs nyt? Jaa, siellä oli vielä 20. pinkki sinne. 26. Tästä nyt aika helppo perin naputella. 27. Tarvittavat pisteet kyllä. 32. 33. 38. 39. No nyt oli sit jo aikamoinen pussitus, mutta siihen jäi. Ei päässyt tarpeeksi. 28 pistettä vaan eroa. Ei näin. No nyt.
Nyt sinetöin sitten 2-2 tilanteen kyllä. Tai sit en. Nyt tulee sieltä virhettä. Eiköhän me jatketa ite. Punainen sinne. Loistava osuma. Tää olisi saanut tulla ylemmäs, mutta ei paha. Sininen ei olekaan muuten auki tonne. Näkyykö vihreä? Vihreä näkyy. Nyt täytyisi tulla jonkun verran pomppua. Ja pomppu 19. tulee. Now, can he drop this into the right corner? Tuleeko pinkille asti? Tulee. Mutta. 20. Kumpi on sitten helpompaa vetää pinkiltä tarpeeksi tarkka päälleveto tonne? No, koitetaan. Tässä jää herkästi sinisen taakse. Kyllä se taitaa tulla ihan ok. 26. Just the colors to go. Toi sininen on meinaa nyt oikeasti aika pahasti tuossa häiritsemässä meikäläisen 28. keskittymistä. Sekään ei todellakaan ollut mikään helppo, ja nyt menee sininen pahaan paikkaan. Hetkonen. Pisteero ei ole kuin 8 pistettä. Jaksaako tulla? Se olisi ollut varmaan hyvä, kun olisi ollut tarpeeksi toi. Tämä mulla jäi niinku vajaaksi se lyönti. Siinä on freimipallo. Yes, se menee. Kyllä. Tuli oikeesti niinku todella vaikea pallo. Lähdetään vaan työntämään sinne ja sitten kaiken lisäksi taidetaan jättää siihen snookeriin. Varmasti tulee yrittämään. No, yrittääkö vielä? Sinne vaan taas lirua. Kyllä. Nyt johdetaan sitten jo 3-1. Eli yhden freimin päässä otteluvoitosta. Tässä on kyllä Peri antanut nyt niin kuin poikkeuksellisen paljon siimaa. Ei kyllä niin kuin itsellä ole peli niin kuin minkäännäköisissä uomissaan. Ja Peri jättää silti jälleen kerran suoraan aloituksesta ihan kammottavan paikan. Well, it goes. Half a chance here.
Sinne menee, mutta valuu punaisen taakse. Pinkki on kuitenkin auki. Playing for the middle pocket. No. Not the best split. He'll be disappointed with ei, that. Ei kyllä hyvä. Seven. Toi ei ole auki, toi on, mutta tää on taas lyöntinä ihan itsemurha. Katsotaan miten tässä käy. Pitäisi tuolla ruskean takana siinä määrin olla, että ei pitäisi pystyä tuonne pussittamaan, mutta taitaa ei pysty. Ja nyt tuli tosi paha osuma. Mä hän osuman tuohon vallin vieressä olevan punaiseen jo saman tien tässä. Saadaan siitä jarrut tuohon siniselle. Ja nyt siitä tuli sitten vähän niin kuin tuommoinen varapallo tonne, että jos täältä ei päällevedot oikein onnistu, niin päästään sitten sieltä jatkamaan. Six. Nyt saisi kyllä jo pysähdellä, että pystyisi tonne vielä. Ei se jää siihen pahimpaan mahdolliseen. Nyt on pakko mennä siniselle, jos meinaa jatkaa sarjaa. Well, no surprises here with the long pot attempt. Sininen menee, mutta jäädäänkö ton mustan päällä olevalle? 12. Tai ei mustan päällä, vaan tolle ei jäädä. Entä tolle? Sille voidaan jäädä ihan just ja just. Mutta miten pahasti ollaan jossain täällä jumissa? No sininen näkyy ainakin, mutta näkyykö pinkkikin? Näkyyhän se. He's looking at the pot into the left middle. Sinne menee. The split looks good to me. 19. This really is tricky. Ja siinä oli jo aika äärirajoilla oleva lyönti tuonne keskipussiin tuommoiselta leikkuulta, mutta mä nyt ajattelin, että mä sen teen, jotta mä pääsen. Pääsen siitä pinkille. Ei, nyt jäi kyllä huonosti. Nyt jäi tosi huonosti. Onko toi auki keskelle? On. He'll want this to drop into the center pocket. Nyt on ottelun voitto kyllä 110% omissa käsissä tällä hetkellä. Pinkki mahtui takaisin omalle pisteelleen. He just wants this to drop gently into the pocket. Sinne menee. This is being played towards the left middle pocket. Ja nyt mä sain ton mustan tosta auki. 40. Ja mä en pelaa edelleenkään tonne kulmapussiin tota. He's going for it. Punaista vaan mä pelaan tosta itteni mustalle. He'll be very happy with the position here. 41. Täältä ollaan automaattisesti ton pallon päällä. 48. Joskin täällä oltais aika makosasti myös ton pallon päällä. Tricky shot here. That's just magnificent. Great positional shot. He'll be happy with that. 49.
Ehkä nyt olisi sitten sen kulmapunaisen aika. Sen verran mä kyllä tarkistan, että onhan tää musta nyt auki tänne. On. Tuppaa noi tarkistelut vähän aina jäämään meikäläisellä. Itse asiassa tossa on kyllä pinkki keskellä nyt aika nicely onto the color. Aika mukavasti. Ja sieltä mä pystyisin jättämään tuolla vallin punaiselle. Se menee kyllä nyt pitkäksi, mutta ei se nyt haittaa. Se oli ottelupallo. Nyt irrotellaan noita punaisia tosta noin. 69. Se menee nyt kovaksi. Meneekö peräti kulmapussi? 70. Ei mene. 76. He's playing for the right corner here. In it goes. 77. He's looking to pop this into the left corner pocket. Se oli nyt kyllä kova lyönti. Se oli nyt todella kova lyönti. 83. Ei ole todellista. Jäi taas kerran satanen tekemättä. Who would have predicted that? No, ei vielä sanota. 84. We know what a prolific long potter he is, so I'd assume he'd take this on. Taas näyttää, että on kova. Tällä kertaa se on kyllä ihan pelattavissa, näyttää, että jää kyllä kuitenkin ihan hyvin. Nyt jäädään väärälle leikkuulle pinkille. Jää vähän kauas sit keltaiselle tämän takia. 96. En edes muista, koska olisin viimeksi satasta tässä tehnyt. Just the colors to go. Ja kovaksi. Olisi täytynyt sit laittaa niin paljon kovemmaksi, että olisi tullut 98. Kunnolla tänne. Half a chance, but chance nonetheless. Ei siellä päinkään. Kyllä taas jäi satanen tekemättä oman huolimattomuuden vuoksi. 98 taisi olla ottelun korkein breikki silti. Kyllä. Ja aika tyylipuhdas voitto peristä kuitenkin sitten. Sitten tulee Stephen Maguire seuraavalla kierroksella vastaan. Ja siitä tulee jo voittajallekin ihan hyvät, häviäjälle aika hyvät rahat, mutta se jää sitten tulevaisuuteen jonnekin. Se on nyt morjesta.